Check, check. Miten ääni? Näyttääkö hyvältä? Kyllä. Kuuluuko? Juu. Kuuntelen. Hei! Ja tervetuloa seuraavan videon pariin. Elikkä niin kuin mä oon muutaman kerran pyytänyt tuossa aikaisemmin, niin ollaan haluttu saada teiltä kaikkien autojen runkonumeroita tai sitten rekisteritunnuksia, ja me sitten sanottiin silloin, että me tarkastellaan niitä autoja jotain. Kaikkia ei tietenkään voida saada tähän videoon, mutta otettiin sieltä osa niitä autoja ja meinattiin, että nyt katsotaan. Elikkä tässä videossa on tarkoituksena kahtua tosiaan niitä, mitä te laitatte niitä autoja, niin että onko niillä minkälaista kolarihistoriaa. Eli me käytetään tuota Car Verticalin ohjelmaa ja sinne syötetään sitten noita runkonumeroita ja rekisterinumeroita. Katsotaanpa, että löytyykö sieltä minkälaisia. Muistutuksena nyt heti ensimmäisenä, eli me laitetaan tuohon linkki ylös niin ensimmäiseksi tuonne lisätietoihin, niin sillä päästä sitten itse kahtoo, jos et ole lähettänyt meille sitä auton runkonumeroa tai rekisterinumeroa tai ei päässyt tähän videolle, niin voitte se tarkistaa. Niin käyttäkää sitä tosiaan, ja sillä saa -20% alennus sitten, kun haette niitä. Tai sitten voitte käyttää myös koodia Motorsport. Mutta pidemmittä puheitta, lähdetäänpä kuule liikkeelle. Miten mä saan tässä näyttötallennuksen päälle? No niin, Teino, mikä olisi fiilis, kun olisit ostanut Volkswagen Golfin? Tää on tosiaan, nämä kaikki autot, mitä me käydään läpi, niin on semmoisia, mitä te olette lähettänyt niitä. Ja tässä ei nyt näy kokonaan runkonumero, niin ei tule kellekään vaan mieli, että miksi laitatte näkyville sen näin, niin siinä ei näy tosiaan koko runkonumero. Tässä olisi esimerkiksi, kun otettiin tämä auki, niin täällä näkee heti ensimmäisestä ajokilometrimäärä, siellä on mahdollisesti jotakin vikaa, ja sitten onnettomuuksia on tapahtunut, eli ajoneuvo on vaurioitunut. Ja täältä kun lähdetään kahtoon, niin tämähän on ihan täysin Suomi-auto, eli näkyy, niin tämä on ollut Suomessa, missä päin tämä on ollut, ja milloin on katsastettu, ja milloin on ollut mitäkin tässä autossa. Täällä on esimerkiksi eilen päässyt katsastusta, 2020 vuonna. Täältä kun päästään eteenpäin, niin täällä on syyskuu 2021, niin on tapahtunut kolari, ja tämä on sen jälkeen otettu kuitenkin käyttöön ja korjattu ja katsastettukin seuraavassa kuussa, eli se on korjattu tämän jälkeen. Ja katsotaanpa, tämä on myyty eteenpäin itse asiassa parihinkin kertaa sen jälkeen, eli jossain on liikenteessä. Ja täällä näkyy tämä auto semmoinen, niin että kun täällä on vähän näitä kilometriä ruuattu, niin pikku notkahus. 2011 tämä auto on ollut ajettu 189 476 kilsaa, ja 2013 se, kun taas on tuotu tai siis niin tälle on tehty jotain, niin yhtäkkiä on mittarista käynyt aika paljon. Eli sieltä on melkein 100 000 lähtenyt mittarista, ja se on lähtenyt vähän niin kuin uudestaan tuo auton elämä tuosta. Eli sillä on viiputettu nuo kilometrit tuonne 94 000. Eli tosiaan tällä on se 300 000 melkein oikeasti ajettu, eli täällä on niin mittaria on ruuattu, ja tässä niin näkee hyvin tuo, että jos olet ostamassa niin tämmöistä autoa, niin se ei aina pidä paikkaansa, vaikka osaisi niin ajatella, että se pitääkin paikkaansa ja kaikkiin pitää aina luottaa, mutta tässä tilanteessa tuolta kilometrimäärää, niin eihän sitä voi tietää muuta kuin tämmöisen ohjelman kautta. Ellei nyt joku huoltokirja ole siellä ja sinne olisi kirjoitettu, että 200 000, sitten yhtäkkiä vaan 100 000. Mutta joo, tosiaan niin vaurio tähän on tullut, ja tässä ei lue sen enempää tästä, että mikä on se vaurio, että siellä on ollut todennäköisesti joku aika pieni se vaurio näköjään, koska siitä ei ole sen kummemmin enempää tietoa. Ja tuohan onko se on tapahtunut, kun tämä on 2004 vuosimallin, niin ei mikään älyttömän iso, tai se on todennäköisesti itse korjannut sen, koska aika vanha auto kyseessä jo. Mutta mennäänpä seuraavaan. Mercedes-Benz SLK Class, eli täällä näkyy taas sitten jo onnettomuuksia, ja tää on Italiasta tuotu. Jos joskus ostatte, niin ehkä pahimpia paikkoja, mistä yleisimmin tulee kolariautot, niin on Jenkit, ja Italia on niin kaas toinen aika kova, ja sitten yleisesti se on, vaikka se on niin kuin, sitähän se ei tarkoita, että se aina olisi kolaroitu, mutta monesti saattaa olla, että on tullut semmoisia. Täällä näkyy, että tää on niin kuin lokakuussa 2021 on kolaroitu, ja ihan on sen jälkeen ollut myytävänä ja myytykin tämä auto eteenpäin. Ja katsotaan, mitä täällä kilometrit näyttäisi pitää paikkaansa, ja täällä ei muuta oikeastaan olekaan, mutta täällä on ollut sitten 2 kertaa itse asiassa, että tämä eikä täällä ole tullut rekisterimerkintävauriosta, eli sama kolari on, mutta täälläkin on vaurioitunut tämä auto. Ja täältähän löytyy oikein sitten kuvia, eli katsotaan minkälainen täällä on
Mitä te ei ole veikkaa tuommoinen auto, mikä on tuon verran palannut sisällä, niin haiseekohan siellä vielä vähän palaneen kerran? Siellä voi vähän sähkönkerryä vielä olla. Mikähän on ollut tilanne, että on näin nätisti palannut tuolta? Täällä näkyy tämmöisiä johtoja. Siellä on joku poppipenä ruvennut laittaa kaiuttimia ja se on syttynyt palaamaan. Mutta SLK 200 on tämmönen auto, joka on näköjään pikkusen kärvähtänyt tässä ja se on laitettu ihan kuntoon tämän jälkeen ja on tälläkin hetkellä liikenteessä. Pahoittelut sille, kuka laittoi tämän rekisterinumeron tai runkonumeron, niin tosiaan tämmönen on tilanne. Mutta nyt on ihan normaalisti ajoissa, niin kannattaa oikeasti tarkistaa. Sitten seuraava. Mä nyt otin tähän tämmösiä, vähän tämmöisiä heikompia esimerkkejä heti alkuun. Eihän se nyt aina kiinnosta semmoiset autot, missä ei ole tapahtunut mitään. Saksalainen auto, kyllä, valmistettu ja Suomeen tuotu. Ja täältä kun katsotaan sitten, että mikä on ollut niin täällähän on vaurio havaittu 2020 lokakuussa. Se on ollut tuo ensilume, kun ne tulee, tai ensimmäiset kylmät ilmat, niin näköjään se on ollut niin kova. Ja näyttää olevan Vaasassa tällä hetkellä, että kyseinen auto. Ja kilometrit pitää paikkaansa. Täällä näkyy, että mihin on tapahtunut vaurioita, eli täällä on ollut törmäys ja ei ole sen kummemmin ei kerrota, mutta aika monessa kohtaa näyttää olevan näitä vauriopaikkoja. Eli osassa näistä näkyy sitten niissä raporteissa, että mihin se vaurio on oikeasti osunut. Ja 2020 rikkinäisenä tämä auto on ollut myynnissä sitten 2800 €, eli en tiedä mikähän on ollut sitten korjattuna hinta, mutta tämän näköinen on ollut auto ja aika karskin näköinen on, että en tiedä, että jos tuolla laittaa kunta, kyllä sä nyt epii tuo näppäisy kuntoon, vaan näppäisykö. No voi olla, että jäisi tekemättä. Se on oikeasti tosi huonona ja tämäkin on ihan korjattu. Täällä on kyllä ei ole häävisä kunnossa. Heti huomaa, että korona-aikana on näköjään korjattu tääkö maskeja ja jalkatila täynnä. Mutta tämmönen on kaas jollekin käynyt. Sitten katsotaanpa seuraava. Ui. Mulla oli täällä heti jo valmiiksi, kun mä katsoin näitä läpi huvikseen. Niin täällä on Volvo. V60. Ja täällä näkyy taas, että no ei ole ollut taksina ja sitten onnettomuuksia on tapahtunut, mutta muuten kaikki on ok. Eli ainut mikä on niin tuo, että siellä on tosiaan pikku kolarit tapahtunut. Ja katsotaanpa milloin tämä on ollut. Tämä on joulukuussa 2020 ollut ja tammikuussa on ollut myynnissä sitten heti ja tämä näyttää olevan 21 talvella, eli vuoden verran se on tainnut nikkaroida sitä ja se on sitten myyty eteenpäin. Ja tälläkin hetkellä ihan toiminnassa oleva pirssi. Ja täältä kun meni tänne näitä kuvia kahteleen, niin pikku keulamälli siinä on tapahtunut. Onkohan nämä kaikki autot, mitkä on, niin mitä veikkaat tommonen airbagikin, niin onkohan siellä laitettu semmonen, eikö niitä saa niitä ohjauspatikkoja tai jotakin semmosia tuolta? niin, onkohan ne kaikki airbagit vaihdettu näin, vai onko sinne laitettu joku semmonen? Mutta niin, jopa bagit on räjähtänyt tästä. Mut joo. Sitten seuraava. Meillä olisi täällä seuraavana tämmönen Toyota Yaris. Ja täällähän on vaurio tapahtunut. Elikkä en tiedä kenen on Yaris ollut, mutta täällä on tuntematon. Eli tosiaan aina ei näy, eli se riippuu tosi monesti siitä, että miten on. Eli jos se on esimerkiksi, kun se on kolaroitu, niin kyllähän sitä johonkin menee monesti tieto, mutta se ei mene se tieto eteenpäin, että mitä siihen on tehty. Eli varsinkin jos sä itse korjaat sen auton, niin kuka siitä nyt oikein mitään tietää, jos et sä ole laittanut sitten kuviakaan siitä sen kummemmin mihinkään, tai sitä ei ole esimerkiksi vakuutuksesta haettu rahaa siihen, niin sitten monesti niitä kaikkia ei aina saa nähtyä. Ja katsotaan mitäs täällä, onko täällä. No täältä ei nyt näkynyt tästä autosta sen enempää muuta kuin, että vaurio on tapahtunut. Ja tämä vaurio oli tapahtunut 2008 vuonna, eli siitä on aika monta vuotta aikaa, mutta tuokin on aina sellainen pikkusen, niin se rupeaa kiinnostaan kuitenkin, että mitä siinä oikeasti on voinut tapahtua sitten sille autolle. Ja täältä kun katsoo, että onhan sitä katsastettu ja täällä se on, vaurio on tapahtunut. Ja se on myyty sen jälkeen ja sitten taas myyty heti uudestaan. Mutta sitä ei ole kuitenkaan tarvinnut vissiin katsastaa, eli siinä ei ole katsastus lähtenyt pois, eli ei ollut niin paha se kolarointi sitten tässä autossa. Seuraavana BMW 5-sarja 530 dieseli. Ja täällä näkyy esimerkiksi, että tämä on ollut myynnissä
lokakuussa 2027,5 tonnilla. Ja katsotaan, löytyykö täältä muuta. No täällä näkyy esimerkiksi tämmönen hyvä juttu, eli aina ei tarkoita, vaikka lukee, että mittarilukemassa voi olla joku, niin täällä on laitettu esimerkiksi, että tämä on todennäköisesti kirjauksen virhe. Eli täällä on tullut pikkusen vähemmän, eli siinä on vähän heitelty noita kilometrejä, miten sattuu, niin silloin katsuri tai joku muu, niin laittanut vähän vääristänyt kilometrit. Niin ei tosiaan tarkoita aina sitäkään pahaa, eli tässä on kilometrit ihan oikein, vaikkakin tuossa näkyy, että siinä olisi kilometriä jotenkin muutettu. Mutta kun katsoo ne itse vaan, niin kyllä se aina sitten hoksaa, että no mikä on oikeasti validi ja mikä ei. Sitten Mercedes-Benz E-klassi E200, 90 kilowattinen voimapeli. Teijo, paljon sun Mersus on kilowattia? En muista kilowatteja kyllä nyt, että paljonko oli. Heppoja jonkun verran. Niin. Ai että, mutta tällä on ajettu 673 000. Pikkusen ajettu. Onko se niin Mersu vielä paljon? Ei se Mersulle ole vielä paljon. Pitäisikö soittaa Teemulle ja kysyä, että paljonko on Mersulle paljon ajettu? Eikä silloin niitä kaikkia herkkusprinttereitä nykyään. Sillä on. Jäätelöautoja eikä mitään oli. Hyvä kuntoinen oli Mersu E-klassi. Bemarin vitossarja, katsastettu Suomessa, joo, on, kaikki näyttää hyvältä. Kilometrikki on, joo, kyllä, hyvin on ajettu, ei ole ollut vaurioita, kaikki on hyvin. Täällä on kuvia sitten esimerkiksi. Elikkä osa, niin jos on tää onkin nettiautosta tullut nämä kuvat, niin täältä on hyvä kahtua esimerkiksi sitten, niin että minkälainen se on ollut. Tää on niin ollut lokakuu 2020, niin tuossa kunnossa se on ollut silloin. Hienon näköinen on ollut, ei mitään. Kangas harmaat penkit. Musta tulee hyvän näköiset, kun menee vähän lumisella perseellä, niin siihen jää semmoisia mustia pala. Mulla oli muuten mun ensimmäinen auto oli E39 BMW punaisella kangassisustalla. Voin kertoa, kun siihen vähän omenamehua roisku siihen penkille, niin siihen jäi semmonen ihan mukava jälki heti. Sitten seuraava. Virosta tuotu. Mikäs pirssi tää on? Lexus IS. Katokko, ei ole oikein tietoa täältä kilometristä. Sieltä kaikki maat ei aina ilmoita noita kilometrejä mihinkään isoihin järjestelmiin. 6,5 tonnia on ollut hintaa sillä, kun se on ollut myynnissä. Katokko, täällä on kuvia. Makian näköinen Lexus. Onko tämmönen takaveto vai etuveto? Eikö ne ole etuvetoisia? Onko? Mutta ei ne kaikki ole. Eihän Riftinkiäkin ajettu. Se, mutta onko se joku IS200 sitten? Tää on IS2, tää on ehkä joku uudempi. Mutta täällähän näkyy myös, että mitä täällä on niin esimerkiksi varusteita, niin näkee osasta ainakin, että mitä siinä on, mutta kaikista autoista ei näe niitä. Lukeeko täällä? Tässä on paljon tehua, 153 kilowattia. Tää on paljon ja paljon. No, seuraava. Ykkössarjan Bemari. Bemarit on aina, niitä ei yleensä ole kolaaroita. Ne on vähän kuntoisia pelejä, niin ei tarvitse mitään ihmettä. Joo, kaikki on hyvin. Ei oo kuule hämminkiä tässä. Mua aina huolettaa, kun näitä kahtoo, niin tuntuu oikeasti, että uskaltaako sitä kohteena ostaa mitään autoa. Kaikissa on aina jotakin. Täällä näkyy vaurio 2011 vuonna. No täällä on sitten jossakin on joku maat laittaa varsinkin se hinta-arvio, eli mikä on ollut se ongelma, niin se on ollut tässä 0-500 €, eli silloin puhutaan maalivauriosta, eli eihän silloin, jos sä oikeasti jossakin korjaamassa käytät, niin että sä nyt vielä säällä korjaa paljon kovin isoja vikoja. Sitten jos Teijolla käsket tehdä iltahommina, niin sitten sillä korjaa vähän isommankin vian, mutta joo, mutta semmonen on tosiaan, niin en nyt huolehtisi tuosta. BMW Vitossarja 520 diesel oli tämä. Vitossarjan Bemari taas. Onko siellä mun kahteessa paljon Bemari-kuskeja? Jotenkin pian tuntuu, että Bemari voittosta tämä on. 2012 on jotakin happeningia ollut BMW:ssä. No 0-500 on tässäkin, ei oo paha. 530 neliveto. Sitten seuraava. 3. sarja. Täälläkin on mittari kirjausvirhe. Sehän lukeekin itse asiassa, että se on kirjausvirhe. Kolaroitu. Niin joo. Tämä mä itse asiassa näytin jo yhdellä aikaisemmallakin videolla. Tämä oli yhden meidän katsojan lähettämä. Tämä runkonumero tässä näin. Niin. Mutta joo. Siisti värinen BMW, mutta vähän on riskisti saanut selkää, että en tiedä.
Kyllähän se tuommoisen korjaa, mutta sitten taas se, että miten se on korjattu, niin sitähän ei ikinä tiedä. Tässäkin voi olla semmoinen tilanne, että kausi on ruvennut loppu ja syksy lähestyy, niin siinä on joku päättänyt, että myydään auto helposti. Sitten seuraava peli. Oi, kato, täällä on Siellä kilometrejä. pikku notkahos tullut. Mahdollinen matkamittarin manipulointi. Mistä maasta tämä oli? Italiaa! Siellä ne herkut on. Niin jo. Joo, täällä on kilometrejä on vähän ruuvattu, muuten ei ole vaurioita kuitenkaan, ettei se nyt aina sillä lailla. Täällä näkyy hinta 2400 ollut S60 Volvo. Jotenkin mä oon ajatellut Volvo-ihmisiä, niin että ne on rehellisiä, mutta ei ne näköjään aina ole. Vai ehkä se ei olekaan ollut Volvo-mies tämä, joka on tämän ruuan. Mutta tämmöisiä kaikkia esimerkiksi löytyy näistä. Ja ihan hauska sinänsä niin seurata näitä, että kyllä sitä nyt itsekin, että jos niin ostaa, niin sitä oikeasti haluaa tarkistaa se auton historia, koska se vaikuttaa niin paljon siinä vaiheessa, kun myyt eteenpäin sitä. Tai sitten jos tulee esimerkiksi vaikka jotakin piileviä vikoja, niin sitten, että no mistähän se voisi johtua, että mulla nyt nämä airbagit ei oikein toimi tai että tulee jotakin häiriöitä, niin sinne on jotakin joku yrittänyt itse värkätä. Niin voi tulla aina tämmöisiä ongelmia, mutta ei mitään, jos haluatte itse tarkastella, niin muistakaa käyttää sitä meidän koodia, me höytään kanssa sitten ja te saatte sen 20 € alennusta, eli alhaalla on se linkki, minkä kautta pääsee lunastamaan sen 20 € tai sitten käyttämällä koodia Motorsport. Mutta kiitoksia tästä. Hei hei! Hei hei!